mun mielestä se on niinku yksi syy myöskin tähän pahoinvointiin, mikä nykyyhteiskunnassa on, että meiltä puuttuu tavallaan semmoinen kytkös tähän luontoon. Olen Timo Lepistö ja edustan Sasky koulutuskuntayhtymää ja tätä Osaran toimipistettä. Sasky Osaran toimipiste on alkujaan perustettu 1886 tuossa Osaran kartanossa piharakennukseen. Ensimmäinen maanviljelyskoulu perustettiin ja se siirtyi siinä sitten 1890 tuohon vieressä olevaan Toukola-rakennukseen. Eli 140 vuotta ensi vuonna on mittarissa maanviljelyskoulua ja maamieskoulua myöskin. Itse olen toiminut tässä Osaran toimipisteessä opettajana 2006 vuodesta asti ja nyt sitten 3 vuotta on ollut tässä koulutuspäällikkönä. Eli johdan tätä yksikön toimintaa ja sitten vähän muutakin täällä Luoteis-Pirkanmaalla toimintaa myöskin sen lisäksi. Työn ääniä kuuluu taustalta, mutta maatalousala on tietenkin se meidän ykkösjuttu ja ollaan niin kuin sitä maatalousalaa sitten koulutettu sen 140 vuotta. Eli maaseutuyrittäjiä nykyään koulutetaan ja siinä on suuntautumisia esimerkiksi maatalousteknologiaan, sitten hevosiin meillä on suuntautumista ja sitten tuotantoeläimiin. Eli siinä on niin kuin kolme semmoista suuntautumisvaihtoehtoa ja koulutetaan sekä aikuisia että nuoria perustutkintokoulutuksena. Sitten meillä on tuo luontoalan koulutus ja siinä on aika montakin erilaista tutkintoa ja perustutkintoa koulutusta. Meillä on luonnonvaratuottajia ja sitten luonto-ohjaajia ja sitten meillä on ammattitutkinnossa luonnontuotejalostajia ja luonnontuoteneuvojia sekä erä- ja luonto-oppaita. Mahdollisesti tulevaisuudessa on muutamia koulutusavauksia tulossa myös muille koulutusaloille, mutta näillä tällä hetkellä mennään. Luonnonläheisyys ja maaseutu ja niin kuin maaseutuelinkeinoihin liittyvät arvot on meidänkin arvoja kyllä. Tehdään tärkeää työtä niin kuin tämän kotimaisen ruoantuotannon ja tavallaan sen luonnon hyödyntämisen ja ei hyväksikäytön niin kuin edistämiseksi. Että meillä on tämmöisiä luonnonläheisiä ja kaikki on kiinni tästä meidän tavallaan ekosysteemistä. Nämä ammatit, mitä me tässä niin opetetaan. No tuossa takana näkyykin tuo Sasky Verso-rakennus, joka valmistui joulukuussa ja se on tehty erityisesti niin kuin luonnontuotealan tulevaisuutta ajatellen. Luonnontuoteala on meidän niin kuin kasvava ala ja meillä on siihen niin kuin paljon potentiaalia niin kuin monessa suhteessa hyödyntää sitä ympäröivää luontoa myöskin niin kuin luonnontuotteiden ja niiden jatkojalostuksen suhteen. Tietenkin maatalous ei saa loppua Suomesta, eli pyritään siihen, että tietenkin meillä olisi niin kuin elinvoimainen niin kuin maaseutu ja ihmiset vois hyvin siellä maaseudulla, eli niin kuin elinkeino ja oma hyvinvointi tai toimeentulo saataisiin sieltä maalta tai maaseudulta tai maataloudesta. Me ollaan kestävän kehityksen sertifioitu oppilaitos. Ollaan oltu jo yli 10 vuotta. Eli niin kun ollaan todennettu se, että me ollaan kestävän kehityksen asioita edistetty täällä ja se työhän ei lopu koskaan, vaan se on semmoista jatkuvaa parantamisen kehää. Eli kartoitetaan ja sitten tehdään suunnitelmaa, toteutetaan ja katsotaan mihin päädyttiin. Ja kun me ollaan toimittu tässä nyt sitten jo vähän etunenässä muihin verrattuna, niin sitten on itse mukana tässä kestävän kehityksen ryhmässä, joka niin kuin Sasky-tasoisesti lähtee viemään eteenpäin näitä koko kuntayhtymän vastuullisuusasioita. Et ehkä niin kuin laajassa merkityksessä tämä on niin kuin aika isokin juttu sit loppuviimeksi, meidän niin kuin yksikön tai toimipisteen merkitys kokonaisuudessa. No tietenkin se luomutuotanto on itsessään jonkinnäköinen ilmastoteko, eli ei käytetä keinotekoisia lannoitteita tai kasvissuojeluaineita. Meille nyt vaikka tuohon takana olevaan rakennukseen on asennettu aurinkopaneelit katolle ja pyritään rakentamaan aina niin kuin kestävästi hyviä rakennuksia. Meillähän nyt investoitu tänne muutaman vuoden sisällä yli 3 miljoonaa, eli ollaan tehty uusi asuntola, joka on tietenkin energialuokallaan ihan eri luokkaa kuin ne vanhat, mitkä purettiin sen alta pois. Ja sitten tavallaan se asuminen myöskin
kun me mahdollistetaan se, niin se vähentää liikkumista. Sitten meillä on aina se kasvisvaihtoehto tuolla ruokalassa, eli sitä pyritään edistämään. Ja energian kulutusta sitten vähentää myöskin. Ja ne on niitä perusasioita, mitä sitten pyritään tekemään. Että tämä on hyvä juttu, ja miksei me lähetä, koska me tehdään sitä työtä, niin totta kai sitä näkyvyyttä. Markkinointia tarvitaan oppilaitoksena koko aika ja niin kehittää sitä myöskin. Ja sitten jos joku haluaa tulla tutustua meidän toimintaan tai muuta, niin sen ilmastoverkoston kautta tietenkin varmaan ehkä löytyy meidät paremmin. Ja meillähän on tämä maatalousareena ollut täällä nyt muutaman vuoden, eli sieltä sitten tavallaan tämmöinen niin kuin alueen maaseutuyrittäjien verkosto, kun kokoontuu tänne ja mietitään erilaisia asioita, niin tämä Katjan mainitsema ilmastoverkosto oli niin kuin hyvä asia. Ja mä näen, että se niin kuin voidaan laajentaa myöskin tänne kuntayhtymätasoisesti. Että niiden tavoitteiden ei tarvitse olla mitään, niin kuin, että vähennän energiankulutusta 50% 3 vuodessa, vaan ne pienet asiat, kun tekee näkyväksi, niin silloin niitä tavallaan tulee myös tehtyä paremmin, kun on näkyviä ja niistä kerrotaan ulospäin. Mä näen, että kun kertoo ulospäin, niin silloin jotain vaikuttavuutta myöskin monella tapaa. Että ehkä tämmöinen verkostossa oleminen on aina hyvä. Sieltä saa jotain ja ehkä me voidaan antaa myös jotain.